seudun koiraharrastajista. Valmistautuvat 74 Henna ja Sissi, 75 Henna ja Viktor, 76 Henna ja Eikka. Joo. No niin mä katoin, kun palasi ja just, että nyt lähti. Onko Marika jälkeen? Tässä! Putke! Täällä on jotain hyvin. Niin, on täällä mennyt. Se voi olla ihan hyvä, että jännittää vähän. Nyt on tää keskialus, mitä ei ehkä yrittää vaan mauttaa. Maaliin. Sieltä Maarit ja Akki. Ratavirheitä 10 ja aika 2.793, joten valtavan nopea jakka. Seuraavana lähtövuorossa Lotta Härvinen ja Peti Asek Rickman Vendeen Vanko